No niin, hei, kattokaa. Mulla on nyt on tällaista juomaa, on itse jo tosta snapsin ottanut jo tuohon lasiin jo, vähän lasiin pistänyt jo. Se olisi tämmöstä juomaa, sain tällaista. Kiitos sille, keltä tää, mä sain tätä, niin kiitos sille. Kiitos lahjoittaneelle. Juu, kiitoksia. Kovasti. Tää on tämmöstä takin ihme juomaa. Tää on tämmöstä uutsoota. En tiedä, tällaista juomaa. Tämmöstä. Mulla on tossa vähän jäitä pohjalla ja tää uutsoota. Tää haisee kyllä, tää haisee salmiakki. Siinä on semmonen salmiakki haju kyllä, että on kyllä jo aika salmiakki haju tässä kyllä on tämmöisessä juomassa. Tiukkaa on kama, ei oo, tää on 38 volttista tää on, mutta tiukkaa on. Tämmöstä juomaa ois. Tällästä viinaa nyt on. Ois tällä kertaa. Oi että. Joo, tämmöstä. Oikein kunnon ulkomailta tällaista uutsoota. Tällaista. Ois tällä kertaa. Joo. Jatketaan harjoituksia, ei mulla muuta.